vaan niinku oltais ihan normaaleita matkustajia. Eikös tuo ole se ruokavaras? Tuka. Lipun tarkast. Ne häätti mut pois. No miten me nyt saadaan ruokaa? Mulla on nälkä! No, tuolla on vielä yksi ruokakauppa. Mä voin vielä yrittää. Oon varovainen. Juoskaa! Saiko se ruokaa? Noin vähän. En ehtinyt ottaa enempää. Oo kiitollinen. Ja täälläkö me sitten nukutaan? Ei oo muutakaan. Jede, älä jaksa valittaa. Pitäis varmaan ruveta nukkumaan. Joo, se on ehkä ihan hyvä idea. No mä voisin ainakin nukahtaa nyt saman tien ja tähän. No siihenhän se nukahtikin. Mhm. Mistä toi tuli? Toivottavasti tää ei tuulahdu. Oon varovainen sen kaa. Mä rupean nyt nukkumaan. Danielle! Danielle! Janet! Janet! Janet, herää! Mitä? Missä Danielle on? Mistä mä tietäisin? Ehkä se on hakemas meille ampulaa. Mut... Mene vaan takaisin nukkumaan. Kyllä se kohta tulee. Janet! Mitä? Danielle on ollut jo yli tunnin poissa. Yli tunnin? Mut... Mikä toi on? Musta tuntuu, että Danielle on tapahtunut jotain.
Kato auton renkaan jälkeen. Seurataan näitä. Me tultiin satamaan. Tarkoittaako tämä, että ei jos ollaan nopeita? Mennään katsomaan ekaksi tuolta. Katsotaan täältä. Onko sä varma, että sinne saa mennä? Ei sillä ole väliä. Donielle! Herää! Herää! Lähetään äkkiä. Ja tehän ette karkuun pääse.